No niin, tänään meillä olisi tarkoitus vähän testaa näitä Wavin tämän kesän uutuuksia, eli USB-aurinkokennolatureita. Meillä on tässä tämä pienempi 15 wattinen ja tämä isompi 60 wattinen aurinkokennonlaturi. Ja tosiaan niin kuin paketissakin lukee, sopii ihan kaikille mobiililaitteille ja pystytään lataamaan laitteita ihan silkkalla aurinkoenergialla. Ja laitteessa itsessään löytyy valmiiksi USB-C ja USB-A liittimet, eli periaatteessa ei tarvitse kuin sun laitteelle sopiva kaapelin siihen kylkeen. Homma rokkaa. Takaa löytyy tekniset tiedot, jos haluaa niihin enemmän tutustua. Mutta teoreettinen maksimi tosiaan se 15 wattia latausta. No niin, mulla on tässä kaikki tarvittava. Päästään vähän testailemaan. Eli itse aurinkokennon laturi. Sitten mulla on tämmönen Wavin varavirtapankki. Tämmönen sähkömittari ja sitten USB-kaapeli. Eli ohjeiden mukaan tehdään, eli laitetaan vaan tän kaapeli kiinni suoraan aurinkokennolaturin porttiin. Noin. Sitten levitetään aurinkokennolatori aurinkoiselle paikalle. Saa varsin hyvin siitä aurinkoa. Sitten kun lähdetään mittaan, niin lyödään tää vielä tuohon kiinni. Mittari noin. Se jo vähän näyttää lukemaa. Ja sitten vielä varavirtaan kiinni tuosta. No niin, ihan suoraan siitä näyttäisi saavan tuommoista 3 wattia. Eli ihan täydeltä terältä aurinko tällä hetkellä ei paista, mutta ihan ok. Voidaan vielä lähteä kokeilemaan, että jos ohjataan tätä vähän suoremmaksi kohti suoraan aurinkoa. Sillä päästiin jo 5 wattiin sitten. Sehän on oikein näppärä vauhtia ladata puhelintakin tai varavirtaa. Tän vaikeampaa se ei oo. Tällä voi sitten vaikka aurinkoisena päivänä pistää varavirran täyteen ja sulla on sitten siellä valmiina virtaa, kun sitä tarvitset mökillä tai rannalla tai missä ikinä meekkä. Sitten lähdetään kokeilemaan tää isompaa aurinkokennolaturia, eli 60 wattinen teoreettinen maksimi. Muuten ihan samat speksit. Mutta tästä löytyy sitten myös tää DC-liitin, eli ihan suoraan integroitu. Ei tarvitse edes johtoon, niin saa sitten kaikki DC-liittymään menevät laitteet myöskin. Esimerkiksi tuommoista virta-asemat saa tällä ladattua suoraan. Aikamoinen paketti. Ei muuta kuin unboxing. Aika iso, mutta helposti kuljetettavissa. Tässä on kantohihna. Tämä menee ikään kuin laukkuna. Sitten mukana vetoketjujen takaa pussista löytyy sitten tää latausportti, jossa löytyy tää DC. Se DC-piuha saa vaikka esimerkiksi kannettavaan tai sitten justiin tommoseen virta-asemaan suoraan kiinni. Ja sieltä löytyy sitten USB-A ja USB-C-portit. Ja tuo sama LED-valo, joka syttyy sitten, kun virta-asema tuottaa sähköä. No niin, nyt ollaan levitetty sitä laturi tähän aurinkoiselle paikalle ja kytketty kaapeli sinne kiinni. Kaapelin toisessa päässä meillä tää sähkömittari. Ja lyödään sitten tuohon meidän varavirtalähteeseen kiinni ja katsotaan kuinka lähtee latailemaan. No niin, sieltä lähti latailemaan, eikä näyttäisi 18 wattia, eli periaatteessa maksimia, mitä tätä meidän virtapankkia voi ladata. Mutta joo, 18 wattia silkalla auringon energialle, että ei huono. Ilmasta sähköä joka watti. Sitten kun ei haluta enää ladata, niin tää on tosi helppo taitella kasaan. Tosta noin vaan ja ei muuta kuin kantoa.